Kuka sä oot, jylhäläinen? Mitä sä teet? Isäni kielsi kääntämästä selkää ulkolaiselle. Teet sä aina niin kuin isi käskee? En. Teetpäs! Oikein isin pikku tytteli. Ulkolainen ei tarvitse ketään. Mä pidän huolen itsestäni. Niinkö? Makeeta. Se oli lähellä. Yeah. Minä tein sen! Minä tein sen! Voi pojat, näitkö mitkä hampaat ja sitten... Ja sitten meinas just saada mut mä höppäsin sen päälle niinku noin sen täysin. Me ollaan tosi hyvä pari. Ja sä olit tosi urhea. Yeah? Olit säkin aika urhea. Mä olen Kovu. Olen Kiara.